äärimmäisen mukava yllätys, että juuri sinä olet saapunut seuraamaan luentoani elimistömme sokeritasapainon säätelystä. Loistava esimerkki jatkuvasti meidän elimistössämme tapahtuvasta hormonaalisesta toiminnasta on haimasaarekkeessa olevat alfa- ja beta-solut. Alfa-solut tuottavat haimasaarekkeessa glukagoni-nimistä hormonia, ja tämä glukagoni on tarkoitettu nostamaan veren sokeripitoisuutta. Se vapautuu alfa-soluista verenkiertoon, siirtyy elimistössä kaikki alle, mutta vaikuttaa ennen kaikkea maksasoluihin, nimittäin maksasolujen ulkopinnalla on tuollainen glukagonireseptori, tai glukagonireseptoreita tietenkin. Ja glukagonin kiinnittyminen näihin käynnistää maksasolussa toisiolähettijärjestelmän, joka alkaa purkaa maksan soluissa olevia glykogeenivarastoja. Ja nyt tämä glykogeeni puolestaan on ihan tavallisten glukoosisokereiden muodostama ketjumainen varasto, sokeri. Ja siitä alkaa tästä glykogeenista, jos ajatellaan, että tällainen kettinki tässä olisi nyt tätä glykogeenia, se on muuten toisaalta nimeltään eläintärkkelys. Siitä alkaa nyt sitten irrota tuon toisiolähettijärjestelmän vaikutuksesta yksittäisiä sokerimolekyylejä, ja nämä poistuvat täältä maksan soluista verenkiertoon, ja silloin veren sokeripitoisuus nousee. Ja ennen kaikkea meidän hermosolut ovat riippuvaisia siitä, että veren sokeripitoisuus pysyy oikeana. Ne eivät nimittäin itse pysty varastoimaan sokeria, vaan elävät kaiken aikaa kädestä suuhun. Haimasaarekkeissa on myöskin beta-soluja, ja niiden tehtävänä on puolestaan tuottaa insuliinia. Insuliini on glukagonin vastavaikuttaja. Toisin sanoen, kun insuliini kiinnittyy omien kohdesolujensa ulkopinnalla oleviin reseptoreihin, käynnistyy kohdesolussa sellainen toisiojärjestelmä, että täällä veressä vapaina liikkuvat sokerimolekyylit pääsevät siirtymään tänne kohdesolujen sisälle. Ja siellä kohdesolun sisällä sokeria voidaan varastoida äsken mainittuna eläintärkkelyksenä eli glykogeenina, mutta sen lisäksi sokeria tietysti tarvitaan solussa jatkuvasti ATP-tuotantoon, ja ATP-tähän tuottavat soluissa mitokondriot, jos vain paikalla on riittävästi happea ja toisaalta sitten juuri näitä sokereita. ATP, sehän on ikään kuin proteiinien bensaa, eli tätä ilman useimmat meidän proteiinimme eivät pystyisi lainkaan toimimaan. Kun insuliini kerran vaikuttaa niin, että sokeri siirtyy solujen sisälle, sitä erittyy ennen kaikkea ruokailun jälkeen. Ja senkin tehtävänä osaltaan on huolehtia siitä, että veren sokeripitoisuus ei nouse liian korkeaksi. Sokeritaudissa insuliinia joko ei eritetä tarpeeksi tai se jostakin syystä ei vaikuta tuolla kohdesoluissaan. Ja tällöin veren sokeripitoisuus nousee liikaa. Munuaiset tässä tilanteessa yrittävät saada veren sokeripitoisuuden laskemaan erittämällä ylimääräisen sokerin virtsaan. Ja niinpä sokeritauti usein sitten voidaan todeta juuri virtsan sokeripitoisuutta mittaamalla.